Kokkolan kaupungin puolesta kiitän Keski-Pohjanmaan maaseutukeskusta hyvästä yhteistyöstä tämän suurtapahtuman valmistelussa ja toteuttamisessa. Kiitokset myös näyttelyn pystytykseen osallistuneille ja näytteille asettajille sekä suurelle kiinnostuneelle yleisölle. Vieraat ovat tuoneet mukanaan väriä, elämää ja luottamusta tulevaisuuteen. Viekää mukananne uutta tietoa, virikkeitä ja mieluisia muistoja Kokkolasta ja Agriantista. Hyvä mieli ja piristynyt olo, olkoon verovapaa tuliainen tästä kaupungista. Sitten tästä laatuasiasta, sehän on koko neuvontajärjestön muutaman vuoden keskeinen neuvontateema, laadulla menestykseen. Se on tämän näyttelyn pääteema ja se on nimenomaan tämän päivän, tämän Agriantin tapahtumien pääteema on tämä laatuasia. Ja nyt tätä laatuasiaa on sillä tavalla jo viety eteenpäin, että on koulutettuna noin 100 tai vähän runsaat 100 laatuneuvojaa, jotka tekevät tiloilla, maatiloille ja maatilayrityksille sopivia laatujärjestelmiä, jossa tällainen ISO 9002 standardi pohjalle laaditut järjestelmät ovat tavoitteena. Ja tätä asiaa on kehitelty niin sanottuina pilottihankkeina, on tehty Pohjois-Karjalamme, että meidän tuotteemme ovat puhtaita, ne ovat laadukkaita. Meillä täytyy olla dokumentti ja meidän täytyy numeroin osoittaa se, että minkälaisia nämä tuotteita ovat ja millä perusteella ne ovat puhtaita ja laadukkaita ja hyviä. Ja näkisinkin, että vaikka monessa yhteydessä puhutaan viennistä, niin kaikkein tärkeintä on se, että suomalaiset, me itse käytämme suomalaisia elintarvikkeita. Ja ne ovat kuitenkin marginaalieriä, mitä me viemme. Ja tässä on tietysti kaikkikin osatekijät ratkaisevia, mutta näkisin, että suurin ratkaisija tässä on itse asiassa kauppa, mistä se elintarvikkeet sinne hyllyilleen hankkii ja siinä toivon ja uskon, että myöskin kauppa ottaa tämän kotimaisuuden ja sen hyväksikäytön riittävän laajasti ohjelmaansa. Nyt tässä siis siihen, mitä me tuotteistamme saamme, me emme pysty vaikuttamaan, tuotteiden hinnat määritellään muualla. Mutta siihen, minkälaisiin kustannuksiin me ne tuotamme, niin meillä on kuitenkin vaikutusmahdollisuuksia. Ja on puhuttu tilojen rationalisoinnista, tilakoon kasvattamisesta. Se on kuitenkin aika lailla vaikea tie ja on helpompi sanoa kuin toteuttaa. Mutta samaa asiaa palvelee myöskin monta kertaa se yhteistyö, jota voidaan rakentaa eri tilojen välillä. Voidaan tehdä yhteishankintoja, yhteismyyntejä, yhdessä päättää, minkälaisia koneita hankimme, kuinka niitä käytämme ja kuinka siinä naapuri toistaan palvelee ja toistaan auttaa. Esimerkiksi konekustannuksista on sanottava, että se on yksittäisistä kulueristä maatilalla kaikkein suurin, se vie noin 20. Ja siinä kaiken kaikkiaan, kun me näitä vahvuuksia luettelemme, niin ylivoimainen tekijä kuitenkin siellä kentällä on se yrittäjä itse. Minkälainen ammattitaito, minkälainen tieto hänellä on, kuinka hän sen tilakokonaisuutensa hallitsee ja kuinka hän suunnitelmallisesti ja seuraten tätä tilansa ja yritystään hoitaa. Ja siinä edellytetään tietysti hyvää ammattitaitoa, tällaista yrittäjäksi oppimista,
luonnon tuntemusta, taipumusta, halua yhteistyöhön ja myöskin tällaista muutosmyönteisyyttä, jonka avulla nämä uhkat käännetään mahdollisuuksiksi. Mutta kaiken kaikkiaan me uskomme ja uskon, että maaseutu selviää ja se, vaikkei sitä sen kummemmin perustele, niin on olemassa vanha sanonta, joka tässäkin pätee, että on maaseudulla on kaksi asiaa, jota sieltä ei pysty hävittämään. Toinen on pajupensas ja toinen on maanviljelijä. Vaikka ne kuinka välillä lyödään matalaksi, niin aina ne sieltä juuriltaan nousevat, ajattelevat tai tekevät muut mitä tahansa. Toivon teille kaikille hyvää kesän jatkoa ja myöskin tälle Agrianttinäyttelylle hyvää loppupäivää. Tämän maakunnan asuttaminen alkanut ja laajentunut. Vanhat kantatilat ovat vuosien ja vuosisatojen kuluessa jakaantuneet moniin osiin ja myös luopumista on tapahtunut. Se on ollut aina vallitsevan kehityksen tulosta. Menneiden vuosisatojen suomalainen talonpoika Lisäkivelä-niminen tila Sievistä, Toivo ja Soile Markkula, ja tila on ollut vuodesta 1651 suvun hallussa. Sitten Lohtajalta Ylikoski-niminen tila Matti ja Leena Koski, tilasuvun hallussa vuodesta 1719. Anttila-niminen tila Kalajoelta, omistajana tänä päivänä Kyösti Silvasti, suvun hallussa vuodesta 1722. Täällä on ilmeisesti jo seuraava sukupolvi taas asialla. Niin tila on aikaisemmin saanut jo tämän sukutilan kunniakirjan. Ja vastaavanlaisia tapauksia tässä on ollut pari jo aikaisemmin. Ja sitten on myöskin saajana Viljo Koski, siis Lohtajan Ylikoski. Vain maaseudun asukkaat itse. Liian usein pettyy, jos Agrianttinäyttely lopuksi.
kiitoksia ja mennään sitten toisella tunnelmaan. Nyt mennään osiin paria 80-luvun suuria suomalaisia, ei suomalaisia vaan kansainvälisiä hittejä olemaan laulusiin aikaan. Ja mä oon sitten yrittänyt sen vääntää suomeksi laulussa, jossa ollaan erittäin rakkauden kipeitä. Eli mä niin kaipasin rakkautta paljon. Kaivat. Kaipasin rakkautta vain, sairaakin hyvälle mua. Mä niin kaipasin rakkautta vain. Tahdon niin jotain, mitä kai sain. Jäin taakse kun otetut sillat. Enkä tiedä, kuinka aina selvisin. Puolipas katso, olet niin nainen. Tiedän, jos jää, olet se nainen, jonka vuoksi kerran vaikka kuolisin. Oh,
rakkautta vain. Kiitoksia oikein paljon. Seuraavaksi hermistellään vielä asteen verran Hennomalla systeemillä. Ja haluan laulaa tämän seuraavan laulun, koska mun mielestä tämä on yksi 90-luvun suuria suomalaisia rakkaustarinoita. Laulussa, jossa tärkeä olet sinä vain. Thank you.